seinävintti, missä me ollaan nyt, että me ollaan tää tuota niin nikkaroitu sitten tän 28 vuoden aikana tää koko tontti, eli tuolla on alhaalla valokuvia sitten tuota, niin kuin saatte ihan rauhassakin järjellä sitten katsella, täällä on paljon katsottavaa, niin näette, että tuota, siellä on muutama kuva, mistä on aloitettu, eli tää oli yli 10 vuotta ollut sitten jo niin sanottuna kylmänä tilana, että tota niin se oli sitten semmoisessa kunnossa, että kaikki piti tuota niin tehdä ja nikkaroida, että mä olen itse pianoteknikko, eli nämä soittimet on mun työni, että tää on kaikki kolhosin peluuta.